Koko shakin maailma koostuu shakkilaudasta, jossa on 64 mustaa ja valkoista ruutua. Kun istut pelaamaan, varmista, että asetat shakkilaudan niin, että kummallakin pelaajalla on tumma ruutu vasemmassa alakulmassaan. Pystysuorat sarakkeet on merkitty kirjaimilla A-sta H-hon ja vaakarivit on numeroitu 1–8. Tämä auttaa muistamaan siirtosi. Näin voit tarvittaessa palata katsomaan, teitkö mitään suuria virheitä. Pelikappaleita on yhteensä 32, kummallakin puolella 16. Jos pelaat valkoisilla nappuloilla, aloitat ensimmäisenä. Pelin tavoitteena on saartaa vastustajan kuningas asemaan, josta se ei pääse pakoon. Tätä kutsutaan shakiksi ja matiksi. Kyllä, se kuulostaa melko yksinkertaiselta, mutta sinun täytyy ensin päästä hänen luokseen. Tätä eivät nämä uskolliset alamaiset kuitenkaan anna sinun tehdä helposti. He pyrkivät suojelemaan omaa kuningastaan ja hyökkäämään sinun kuningastasi vastaan, yrittäen samalla kaapata mahdollisimman monta sinun nappulaasi. Kaappaaminen tarkoittaa, että toisen pelaajan nappula siirtyy sinun nappulasi paikalle. Jos näin käy, nappulasi poistuu pelistä. Peli ohi. Hei! Istu siis ystäväsi vastapäätä ja herätä aivosi. On aika tutustua joukkueeseen. Aloitetaan siis sotilaista. Edessäsi on 8 sotilasta, joten todennäköisesti menetät muutaman heti pelin alussa. Et tietenkään kaikkia kerralla, mutta jonkun täytyy aloittaa ja haastaa vastustaja tekemään rohkeita siirtoja. Mutta älä uhraa niitä harkitsemattomasti. Ne voivat olla erittäin hyödyllisiä reittien tukkimisessa ja voivat jopa suojella kuningastasi pelin loppuvaiheessa. Äläkä huolehdi liikaa, kun alat menettää nappuloita. Sinäkin tulet vangitsemaan monta nappulaa. Näin shakki toimii. Sotilaat ovat ainoita nappuloita, jotka eivät voi liikkua taaksepäin. Ne voivat liikkua vain eteenpäin 1 ruudun kerrallaan tai 2, jos kyseessä on niiden ensimmäinen siirto. Älä kuitenkaan anna niiden hämmentää sinua. Nämä ovelat pienet kaverit voivat onnistua vangitsemaan kovimmatkin nappulat, jos pelaat ne hyvin. Kun sotilas vangitsee vastustajan nappulan, se tekee sen taitavasti siirtymällä vinottain. Eteenpäin, eikä vain suoraan eteenpäin. Lisäksi, jos sotilaasi pääsee toiselle puolelle lautaa, voit vaihtaa sen mihin tahansa nappulaan. Mutta sinne pääseminen ei ole niin helppoa. 2 tornia seisoo kummassakin kulmassa. Ne ovat melko rauhallisia ja voivat liikkua hieman enemmän kuin sotilaat. Ne voivat liikkua eteenpäin, taaksepäin ja sivuttain, mutta vain, jos mikään ei estä niiden reittiä. Tornit eivät voi hypätä, mutta jos vastustajasi jättää nappulan tielle, pam! Aikoinaan nämä nappulat näyttivät enemmän vaunuilta. Näet syyn siihen. Aivan tornien vieressä ovat hevoset, tai kuten niitä halutaan kutsua, ratsut. Ne liikkuvat L-muodossa mihin tahansa suuntaan, 2 askelta yhteen suuntaan ja 1 toiseen. Ne ovat ainoita, jotka voivat hypätä muiden nappuloiden yli, olivatpa ne omiasi tai vastustajan. Ne eivät kuitenkaan voi laskeutua ruutuun, jossa sinulla jo on nappula. Mutta jos vastustajasi jättää omansa suojaamatta, taas pam! Urheiden ja tarmokkaiden ratsujen jälkeen tulevat lähetit. Ne seisovat kuningattaren ja kuninkaan kummallakin puolella, valmiina tekemään kaikkensa suojellakseen heitä. Lähetit liikkuvat vinottain mihin tahansa avoimeen suuntaan. Toinen liikkuu vain mustilla ruuduilla, toinen vain valkoisilla. Ja nyt se nappula, jota olet odottanut, hänen majesteettinsa, kuningatar. Valkoinen kuningatar aloittaa valkoiselta ruudulta ja musta kuningatar tummalta ruudulta. Se on laudan voimakkain nappula, sillä siinä yhdistyvät tornin ja lähetin voimat. Mutta, kuten aina, suuri voima tarkoittaa, että kaikki haluavat vangita sinut. Kuningatar on vastustajasi etsityin nappula. Jos hän onnistuu vangitsemaan kuningattaresi, on paljon helpompaa kohdistaa hyökkäys mahtavaan kuninkaaseen, ja silloin loppu on lähellä. Kuninkaat voivat liikkua 1 ruudun kerrallaan, kuten sotilas, mutta mihin tahansa suuntaan, niin myös vinottain. Ne voivat myös vangita nappuloita, mutta se on paljon monimutkaisempaa. Muistatko sen shakkimattijutun, josta puhuimme alussa? Kun jokin vastustajasi nappuloista on asemassa, jossa se voisi vangita kuninkaan, sitä kutsutaan shakiksi. Ja silloin sinulla on vain 2 vaihtoehtoa.
käyttää jotakin omaa nappulaasi vangitsemaan kuningastasi uhkaava nappula, siirtää kuningas pois vaarasta tai siirtää jokin oma nappulasi kuninkaan eteen suojaamaan sitä. Kun hänen majesteettinsa on shakissa, etkä voi tehdä mitään näistä vaihtoehdoista, peli on ohi. Se on shakkimatti. Voit kaataa kuninkaasi, jos haluat olla teatraalisempi. Yksi tapa välttää ongelmia pelin alussa on tehdä siirto nimeltä linnoitus. Jos sinulla on tyhjä tila tornin ja kuninkaan välissä, voit tavallaan vaihtaa niiden paikkoja. Siirrät kuningasta 2 ruutua kohti tornia ja torni siirtyy aivan sen eteen. Tämä on ainoa kerta, kun on mahdollista siirtää 2 nappulaa yhtä aikaa. Linnoituksen voi tehdä vasemmalle tai oikealle. Voit tehdä sen vain, jos et ole vielä siirtänyt näitä nappuloita. Ja kunhan et ole ollut shakissa vastustajasi nappulalla, pattitilanne on harvinainen, mutta siitä on hyvä olla tietoinen. Se tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että et voi tehdä yhtään siirtoa nappuloillasi. Kuninkaasi ei voi liikkua minnekään, mutta se on turvassa paikallaan. Se ei ole shakissa. Jos näin käy, kukaan ei voita, ja peli päättyy tasapeliin. Käytä muutama sekunti yrittääksesi ymmärtää, miltä tällainen tilanne näyttäisi. Toinen tilanne, jossa kukaan ei voita, on, kun peli päättyy tasapeliin. Tämä tapahtuu yleensä silloin, kun sinulla ja vastustajallasi on jäljellä vain kuninkaat, ja jahtaatte toisianne loputtomasti laudalla. Saattaa olla aika aloittaa uusi peli. Mutta hei, jos pääset siihen pisteeseen, et todennäköisesti ole enää aloittelija. Ja nyt vastaus kysymykseen, jota kaikki ovat odottaneet. Mikä on tämä Queen's Gambit, josta kaikki puhuvat? Se on vain yksi shakin historian vanhimmista avausmuodoista. Se koostuu 3 yksinkertaisesta siirrosta. Eli valkoinen sotilas siirtyy D4:ään, musta sotilas menee D5:een ja toinen valkoinen sotilas siirtyy C4:ään. Kuningattaresi on nyt alttiimpi ja todennäköisesti menetät C4-sotilaan. Mutta tässä on suuri etu. Saat hallintaasi laudan keskustan. Jos olet aktiivisempi pelaaja, joka tykkää ottaa aloitteen, kokeile ihmeessä. Nyt kannattaa käyttää hetki aikaa ja harjoitella muutamia Queen's Gambitin variaatioita ja miettiä, mitä siirtoja tekisit, jos pelaisit valkoisilla tai mustilla. Yksin pelaamisen etu on se, että voitat aina. Hienoa, mutta häviät myös joka kerta. Hyvässä shakkipelissä on 3 päävaihetta. Avaus. Kumpikin pelaaja lähettää partiolaisiaan laudalle yrittäen rakentaa strategiaa ja selvittää, millaista pelaajaa vastaan on pelaamassa. Toinen vaihe alkaa, kun pelaajat alkavat jahdata toisiaan ja ottaa yhä voimakkaampia nappuloita. 3. vaihe on loppuvaihe, ratkaiseva hetki. Laudalla on huomattavasti vähemmän nappuloita, yleensä alle puolet, ja kuningas alkaa liikkua paljon enemmän. Tavoitteena ei ole ainoastaan saattaa kuningasta mattiin, vaan myös kaapata mahdollisimman monta vastustajan nappulaa, jotta tie kuninkaalle olisi mahdollisimman selvä. Mitä liikkuvampia nappulasi ovat, sitä voimakkaampia ne ovat. Mutta ole varovainen. Hyvät pelaajat asettavat mielellään ansoja, joihin saatat langeta. He voivat jättää nappulan yksin jonnekin. Ja kun sinä nappaat sen kuningattarellasi, he vain nauravat ja ottavat sinun nappulasi. Siksi shakki on niin suosittua ja niin haastavaa. Sinun täytyy suunnitella tiesi voittoon, mutta myös yrittää ennakoida toisen pelaajan strategiaa. Mikä treeni aivoille? Oletko siis valmis kutsumaan ystävän peliin ja näyttämään, mitä olet oppinut? Hienoa!